Onpas hieno mesta tää Koppärnäs. En muistanutkaan, että tää on näin perkeleen hieno. Tää on vaan... Tässä on ainoa huono puoli, että on väärin päin tää Koppärnäs. Voisiko joku kääntää tän mestan? Tai sitten tota aurinkoa siirtää 180 astetta. Osaisiko joku tehdä semmosen? Marko Repairs ehkä osaa semmosen tempun tehdä. Mutta tavallinen kuolevainen tuskin kykenee siihen. Juu, niin, eli tossa on hienot, te ette nyt valitettavasti näe noita saaria. Tossa on hienosti tolleen saaria. Tuolta ylhäältä herra sanoi minulle, että ei saa kääntää kameraa vasten aurinkoa, niin valitettavasti te ette nyt näe noita saaria tossa. Ikävää kyllä teidän katsojien kannalta, mutta... Elikkä nyt jos halutaan kuvata vaan oikeaan suuntaan, niin pystytään kuvaamaan pelkästään niinku tätä... kallioa. Mut sit toisaalta ei se oo ikinä... Ainahan joku jää kuvaamaan. Ei sitä saa kaikkea kuvattua ikinä näin isossa mestassa. Niin kuin et. Tai sitten tuolta sivu, eihän se sivukuvahan saa tietysti hienon. Katsotaan nyt ilman tätä naamaa. Tai sitten jos, mut nyt aletaan mennä taas alaspäin, niin sitten se niinku, se ei sitten oikeastaan, sitten ei näy taas, ei mä haluis hirmu alas mennä nytte, sitten ei näy. Sitten ei näy toi fillarikin, tuo pitää laittaa johonkin, joo. Ja akku. Voi hitto, toi akku nyt kyllä teki temput. Tai minä tein tyhmästi. Kuvasin ihan liikaa tuolla matkan varrella. Jotain ihan täyttä skeidaa. Jotain, mikä ei olisi ollut edes niin hyvä. No katsotaan sit sinne. Ai ai vasten aurinkoa. Ai. Mut joo, nytte jaarittelut sikseen ja mennään tuolta joku etsimään hieno kuvakulma ja nyt on pakko priorisoida aika paljon. Jaarittelut sikseen, voitko lopettaa jaarittelun?